Joo, kävin tuossa pikku ajelut. Aurinko paistaa ja on niin keväinen ilma. Kävin tuossa Mafia keikalla tuota. Piti vähän hakea perintärahoja. piti vähän hakea perintärahoja pois. No, onneksi ei tarvinnut käyttää kuin pistolia. Minä saan sitten niitä pottukoratarroja. Niin mulle tuli nyt helvetin hyvä idea niistä tarroista. Tämä on paras idea ikinä. Niin minä voin naisille antaa kaksi tarroa. Kaksi niitä tarroja, niin laitetaan semmonen kilpailu pystyyn, niin kaikki naiset, kelle minä annan kaksi tarroa, niin sitten otatte semmoisen valokuva, missä en paita pois. Ei tarvi ihan tisit paljon olla. Vaan sitten laitetaan ne tarrat siihen nännien päälle. Sillä, että nännit peittyy. Ja sitten otatte valokuva. Ja sitten laitetaan potun sähköpostiin kuvaan tulemaan. Niin sitten kaikista kuvista niin pottu valitsee parhaamman kuvan. Pottu valitsee niistä parhaamman kuvan. Ja tämmönen kilpailu. On yhtä hyvää. Niin semmonen laitetaan nyt. Ja siinä ei tosiaan tarvii olla niinku, siinä ei niinku tosiaankaan ole tisit paljon, että ne tarrat peittää ne nännit ja ne. You fucking bitch suck my dick. Tuossa kun ois nyt tämä tyyny, niin tässä kun ois tämmönen, tässä kun ois nyt päädynäperse. Päädynäperse ois tuossa eessä. Niin pottu ois tässä niinku, näin. Te. You fucking hooker. You fucking hooker. Do you feel my dick, you fucking hooker? Ei vittu. No mitäpä sillä ulkona näkyy tänne? Tässä on hyvä, niin tässä on hyvä, kun tässä on lasiovi, niin tästä on aika teillä pihalla. Tässähän on luodin kestävä lasi. Bruno, kato! Pilluja! Missä pillu? Missä pillu? Niin siellä. Hyvä poika. Kyllä sinä, Bruno, alat oppimaan nämä hommat jo. Niin. Kyllä sinä hyvää alat oppimaan. Kyllä sinä tiedät nämä nyt. Kyllä se Bruno tietää, että minä ajattelin muuten, että minä pidän semmoisen fanipäivän. Niin kaikki Islamista, ketä on, niin tämmöisen fanipäivän pidän, niin tai minä tiedän, pidänkö minä fanipäivän, vaikka fanitunnin, niin kaikki katsojat, ketkä on Islamissa, niin ne saa tulla tänne minun luo yhtä aikaa. Tunnistun luo, vaikka avoimmat ovet, niin kaikki Islamista saa tulla tänne katsojat, niin yhtä aikaa tänne minun luo. Ja näin poispäin. Se on semmonen fanitunti. Sitten ollaan tässä ja jutellaan. Ja täällä ollaan sitten kaikki. Mutta katsotaan, pitää miettiä tuossa jos semmosen fani jutun tekisi.